Hei! Tänään on arvostelussa Segwayn Ninebot Max G32 sähköpotkulauta. Kyseessä on alle 1000 euroa maksava tieliikenteeseen soveltuva sähköpotkulauta. Ninebot Max on erittäin vankkarakenteinen. Siinä on iso akku, mutta on silti kooltaan sopivan pieni ruuhkaisiinkin alueisiin. Mä oon ajanut tällä skootterilla nyt lähemmäksi 1000 kilometriä ja tää on toiminnallisuudeltaan edelleenkin ihan uutta vastaavassa kunnossa. Joten ei oo ihme, että tää kyseinen skootteri on taitaa olla edelleenkin yksi Amazonin suosituimmista skoottereista. Ninebot Maxissa on 350 wattin moottori, joka ylämäki tai muissa vaikeissa tilanteissa antaa hetkellisesti jopa 700 wattin tehon. Jyväskylässä, joka on yksi Suomen mäkisimmistä kaupungeista, sillä pääsee lähes jokaisen mäen ylös, joka oli itselle todella positiivinen yllätys. Halsilassa oleva Mesikämmenen suuntaan nouseva tie ei ollut temppu eikä mikään nousta tälle pedolle. Joitain jyrkimpiä mäkiä, kuten Hämeenkadun mäki, Ninebot ei jaksanut kuitenkaan nousta 100 kilon kantamuksen kerran. Toisella yrittämällä menikin. Taisi olla akkua 1 pykälä enemmän kuin viimeksi, eli kyllä tää Hämeenkatu nousee sittenkin ylös. Tosin vauhtia taisi mennä 6-7 kilsaan tunnissa, mutta kyllä se ylös veivas. Akkua toki tämmönen mäki syösti aivan julmetusti. Taisi ruveta vilkkumaan 1 pykälä, että sen verran meni. Mä 2 kertaa ajoin tää ylös. Mut joo, yllätti todella positiivisesti. Akun volttimäärä on 36, joka on tarpeeksi, että Suomen rajoissa oleva nopeusrajoitus saavutetaan leikiten. Renkaat on ilmatäytteiset 10 tuuman renkaat, joissa on sisällä keelimäistä ainetta, joka sitten ehkäisee puhkeamisen, mikäli rengas lävistetään ajotilanteessa. Esimerkiksi jos ajaa naulaan, niin välttämättä peli ei ole ihan heti menetetty. Renkaat itsessään antaa kohtuullisen ajomukavuuden, vaikka ajaisi mukulla kivetyksellä. Harmillisesti erillisiä iskuvaimentimia ei ole, joka tosin on normaalia alle 1000 euron laitteissa. Ninebotilla voi helposti kulkea maantiellä tai esimerkiksi hiekkatiellä, jossa on maltillisesti kiviä. Offroadiin en tätä laitetta kuitenkaan suosittele. Testien perusteella tehot yksinkertaisesti loppu kesken liian monessa erilaisessa tilanteessa, vaikka osittaista offroadia pystyikin tehdä. Maan ja pohjan välillä tilaa oli 8 senttiä ja se on tarpeeksi, jotta useimmista katukivetyksistä pääsee ajamaan yli ilman, että pohja ottaa heti maahan. Joissain tilanteissa on kuitenkin toki parempi ottaa varman päälle ja heittää nopeasti skootteri uudelle pinnalle. Jalkatuki on 17 senttiä leveä ja se on sellainen itselle ainakin tosi hyvä kompromissi laitteen koon ja jalkojen tuen suhteen. Mielenkiintoisena yksityiskohtana Ninebot Max on yksi erittäin harvoja skoottereita, joissa on vesisuojaus. IP-luokitus tällä laitteella on 54, joka tarkoittaa roiskevesisuojattua. Ei tarvitse siis pelätä, että laite menee rikki, vaikka vesisade yllättääkin kesken matkan. Rapasuojat tässä on kohtuu leveät ja jykevät ja ne pitää rapa- ja vesiroiskeet poissa housujen lahkeesta. Ei ole ollut ongelmia niiden kanssa ollenkaan. Ja entäpä sitten ohjaustanko? Ninebot Max sisältää etujarrun, moottorijarrun, hälytyskellon, peukalokaasun sekä LED-näytön, josta näkee nykyisen nopeuden, vaihteen, patterin määrän. Tämä laite sisältää tuplaetuvalot, jotka saa päälle painamalla yhden kerran tätä
näytön alapuolella olevaa nappia. Vähän huonosti näkyy päivällä, mutta siitä näkyy, että se on päällä. Valot on kohtuullisen hyvät. Pimeällä pystyy ihan ajeleskella tällä, kunhan pitää nopeuden maltillisena. Lisäturvaa tässä laitteessa tuo täällä sivuilla olevat heijastinvalot ja takana oleva jarruvalo, mikä menee päälle, kun jarrua painaa. Jarrusta vielä sen verran, että ne on todella tehokkaat. Pistän jarrun pohjaan, niin takaperä nousee, jos mä rupean työntämään tätä laitetta. Toinen jarrutyyli, mikä on mun suosikki, on moottorijarru, koska moottorijarrun kanssa ei tarvitse olla niin varovainen kuin tämän käsijarrun kanssa. Eli jos käsijarrun painaa täysiä pohjaan kovassa vauhdissa, niin voi lentää sitten tämän tangon yli. Moottorijarrun kanssa kyseistä ongelmaa ei ole, vaan jarru voi käytännössä lyödä täysin pohjaan kovassakin vauhdissa. Ainut huono puoli siinä on, että moottorijarru lakkaa toimimasta, kun vauhtia on joku alle 3 kilsaa tunnissa, joten sitä ei voi käyttää sitten jyrkissä alamäissä. Ohjaustanko tässä on pyöreä, joka on hyvä asia, koska tähän voi kiinnittää erilaisia puhelimille sopivia juttuja, kuten esimerkiksi tämän puhelinpidikkeen. Ninepotin kasaaminen ja kokoaminen on todella helppoa. Eli otetaan turvaklippi pois ja laitteen saa näin, ja tää on helppo kantaa. Painoa tällä laitteella on 18 kiloa, joka on hiukan enemmän kuin yleisimmissä skoottereissa. Ja ekstra painot luo sen takia, koska tässä on aivan hurjan iso akku verrattuna muihin yleisiin muihin 1000 € hintaluokassa oleviin skoottereihin. Segway lupaa ajokilometriä tälle laitteelle 65, joka ihme kyllä pitää aika hyvin kutiinsa. Mikäli kuljettajan paino on siinä 60-70 kiloa, niin ekovaihteella 65 kilsaa voisi mennäkin, mä uskon. Omalla elopainolla, eli noin 100 kilolla ekovaihteella ei pääse edes eteenpäin, eli laite jämähtää paikalle. Distansevaihteella, eli kakkosvaihteella, tämä vie mua aivan leikiten ja testatusti mä oon päässyt ajamaan 40 kilometriä, joka oli todella positiivinen yllätys itselle. En kuvitellut, että pääsen niin pitkästi. Harva 1000 € hintaluokassa oleva skootteri pääsee 40 kilometriin mun painolla. Pääseekö yksikään, en tiedä. Eli aivan uskomattomat ajokilometrit tämä laite tarjoaa. Yleisestikään ottaen ei kannata koskaan luottaa siihen, mitä nämä valmistajat sanoo, vaan kannattaa seurata noita akun milliamperitunteja, sen perusteella päätellä, miten pitkälle pääsee. Nyrkkisääntönä sanoisin, että 15 amperituntia pääsee aika lailla 40 kilometriä. Pitää ottaa toki huomioon sitten volttimäärä ja tämä moottorin teho, mutta näin nyrkkisääntönä voisi sanoa tuo. Softapuoli on tässä laitteessa ihan hauska. Tätä skootteria voi hallita Segwayn tekemällä mobiilisovelluksella. Ja sillä voi muun muassa aktivoida vakionopeussäätimen tai vaikkapa lukita skootterin, jotta sillä ei pääse sitten ajamaan. Hauskana yksityiskohtana Segwayn sovellus toimii myös sosiaalisena alustana kaikille Segwayn laitteiden käyttäjille. Ja siellä on välillä ihan hauskoja kisoja tai kilpailuja, että pitää ottaa vaikka jostain oman kaupungin nähtävyydestä valokuvaa ja jakaa se muille. Siellä voi myös jakaa omia reittejä ja katsella muiden ajamia reittejä ja lukea muiden tekemiä kommentteja. Mä tykkään ainakin paljon tuommoisesta. Mikäli päädytte ostamaan tämän laitteen, niin pitää olla
erityisen tarkkana, että ostaa nimenomaan tämän kakkosversion, sillä nimittäin ykkös- ja kakkosversioita on molempia myynnissä ja välillä ykkösversiota myydään jopa kalliimmalla. Esimerkiksi verkkokauppa myy ykkösversiota hintaan noin 850 ja toisaalta Gigantti myy kakkosversiota hintaan noin 750 €. Ja siinä on melkein 100 € hintaero siinä, että voit ostaa paljon huonomman laitteen. Mä tein sen virheen itse, kun ostettiin tyttöystävälle tätä samaa skootteria, että sille ostettiin se ensimmäinen versio, joka oli vieläpä kalliimpi. Eli ei siinä tietty suoraan, mistä näkee, onko ykkös- vai kakkosversio. Eli tästä maksettiin enemmän ja tässä on kuitenkin muutamia puutteita verrattuna tähän toiseen. Esimerkiksi tässä uudessa on nämä heijastinvalot sivuilla, mitä tässä eka-versiossa ei ole. Takajarruvalo tässä uudessa on isompi ja selkeämpi. Tässä eka-versiossa se on tämmönen paljon pienempi. Suurimpana erona tässä ekassa versiossa ei ole ollenkaan moottorijarrutusta. Eli tässä on ainoastaan etujarru. Kello on tällä oikealla puolella ja eka-versiossa se on tässä vasemmalla puolella. Ei mitään mahdottomia eroja, mutta kuitenkin eroja joka tapauksessa huonompaan suuntaan. Eli pitää olla erittäin tarkkana, kun menee tätä laitetta sitten ostamaan. Tässä oli mun mielipiteitä Ninebot Max skoottereista. Lyhyesti sanottuna tässä on semmonen skootteri, minkä jos sen ostaa, niin skootterin hankinnassa ei voi mennä vikaan. Eli jos on valmis panostamaan sen 750–850 € riippuen tilanteesta, niin saa kyllä jämäkän ja tehokkaan skootterin. Ja suosittelen laittamaan sen 100–200 lisää, että ostaa tämmöisen oikean vehkeen. Eli tämä voisi että niin sanotusti tuntuu, jos voisi sanoa niin kuin aikuisten laitteelta. Eli tämä on semmoinen jykevä, tanko on tarpeeksi pitkä, tämä on todella miellyttävä ajaa. Jos vertaa joihinkin muihin skoottereihin, mitä mä oon ajanut, niin jotkut niin kuin suoraan esimerkiksi voi tuntua leluilta, mutta tämän kanssa sitä ongelmaa ei ole. Okei, jos tää oli hyödyllinen, niin pistäkäähän peukkua ylöspäin tai tilatkaa kanava. Ensi viikolla mä arvostelen tuon Emove Cruiser skootterin. Sitäkin saa ostettua Suomesta ja se taitaa olla kaikkein tehokkain vielä tieliikennekäyttöön saatavilla oleva skootteri. Joten stay tuned!